Moi, mä oon Joonas Kuisma. Toinen puolisko Radio Helsingin joka maanantai kuultavasta Näköradio-ohjelmasta, joka pureutuu TVn ajankohtaisimpiin ilmiöihin ja sen tekijöihin. Mä oon mukana tässä HBO Nordicin jouluhaasteen asiantuntijaraadissa. Ja tänään 4. luukusta tuli Girls, mahtava ajankohtaissarja, joka kuuluu ehdottomasti mun viime vuosien lemppareihin. Mä ajattelin ensin, että mä tekisin tästä tarkat muistiinpanot, mitä mä haluan tässä arviossani sanoa, mutta sitten mä päätin, että mä teen sen osan janarmaisesti suoraan sydämestä. Girls on musta kiinnostava sarja, koska se kertoo musta. Se kertoo musta itsestäni ja mun edustamasta Y-sukupolvesta. Lena Dunham, sellainen tyttö, juoksuttaa ruudulle jatkuvasti hahmoja ja samaan aikaan sekä realistisia että koomisia kohtauksia, jotka mä tunnistan tarkasti. Girlsia kannattaa muun muassa mun mielestä katsoa rinnan HBOn toisen erinomaisen sarjan kanssa nimeltä Looking. En ole tietoinen, tuleeko se tulevissa luukuissa ja kuka sitä tässä jouluhaasteessa arvioi. Mutta jos niin ei tapahtuisi, niin suosittelen teitä nyt katsomaan sitä. Girls tutkii about mun ikäisten, reilu parikymppisten nuorten naisten ja miesten elämää New Yorkissa. Looking puolestaan hieman vanhempien silleen noin 30-40-vuotiaiden homomiesten elämää San Franciscossa. Mutta samanaikaisesti nämä kaksi sarjaa kommentoi meidän nykyaikaa ja sen ongelmia aika samalla tavalla. Jos olet katsonut tämän päiväisen haasteen jakson, eli Girlsin ihan ensimmäisen jakson, niin olet tullut tietoiseksi myös siitä, että Girlsia on usein verrattu Sex and the Cityin, eli sinkkuelämään. Todennäköisesti siitä syystä, että molemmissa on neljä naispäähenkilöä. Tässä Girlsin ensimmäisessä jaksossa Shoshanan hahmohan hauskasti tavallaan sanoo auki sen kritiikin tai sen ehkä ennakko-oletuksen, jolla katsoja tulee Girlsiin, että nyt on jonkinlainen päivitetty ja nuorennettu versio sinkkuelämästä. Mutta sitä Girls ei ole, koska nämä kaksi sarjaa on täysin erilaisia. Sinkkuelämän hahmot on täynnä sellaista 90-luvun lopun, 2000-luvun alun optimismia ja opportunismia. Kaikki on auki. Carrie jäsentää kokemuksiaan deittailun maailmassa kolumneiksi. Ihan samalla tavalla Girlsissa Hannah Horvathin hahmo, jota Lena Dunham-sarjan luoja näyttelee, jäsentää kokemuksiaan elämässä orastavaan kirjailijan uraansa, mutta se lähtökohta on täysin eri. Ja siinä tullaan Y-sukupolven kipuihin, koska Y-sukupolvi tuli aikuisikään taloustilanteessa, joka on surkea. Ja se aiheuttaa meidän elämään reunaehtoja, joita sinkkuelämän naisilla ei ole. Taivas ei ole rajana. Ne rajat on meillä täysin selkeästi ja saman aikaan meidän elämää sanelee ylhäältä päin eräänlainen setäkoneisto, joka pitää meitä kultalusikka suussa syntyneenä jenginä ja pullamossa sukupolvena, jolle kaikki on tarjottu. Mutta se, mitä he eivät ymmärrä, että se järjestelmä, jonka he ovat luoneet, ei enää päästä meidän sukupolveen sisään samalla tavalla, kun heidät itse sinne päästettiin. Sen lisäksi meidän sukupolvi kipuilee muun muassa hajonneen avioliittoinstituution kanssa tai ylipäänsä kaikenlaisen näköalattomuuden. Elätään postmodernia aikaa, eletään 2010-lukua, Jumala on kuollut, historia suurena kertomuksena on kuollut, isänmaa on kuollut. Jää yksilö, joka jää yksin pyörimään ja joutuu etsimään elämän merkitystä omasta itsestään. Ja se on niin psykologisesti kuin kognitiivisesti kuin emotionaalisesti todella raskas tehtävä, jota meidän vanhemmat
ei osaa oikeastaan enää tukea, koska he ovat eläneet niin täysin erilaisessa maailmassa. Lena Dunhamin Girlsin luojan isä on sanonut, että tämä on ensimmäinen amerikkalainen sukupolvi, jonka voidaan olettaa selviytyvän elämästä heikommin kuin vanhempiensa sukupolven. Ja tätä kamppailua näiden ongelmien, näiden kysymysten kanssa pyörimistä ja pohdiskelua Lena Dunham nerokkaasti Girlsissa tutkii. Se ei ole alusta loppuun kultaa, mutta siellä on todella hyviä hetkiä ja siellä on todella huonoja hetkiä. Mutta silloin kun ollaan niissä huonossa hetkissä, kun Lena Dunham toistaa maneerejaan, kun hänen hahmonsa on uskomattoman rasittava ja neuroottinen, niin silloin itse asiassa Girls kertoo eniten tästä ajasta ja tästä sukupolvesta. Ja sen takia sun kannattaa katsoa Girlsia ensimmäisen jakson jälkeenkin aina 4. kaudelle ja ensi vuonna tulevalle 5. kaudelle asti. Kiitos tästä. Palataan myöhemmin asiaa ja olen varma, että Lena Dunham haluaisi minun nyt sanovan tämän, mutta free the nipple, vapauttakaa nännit.